Old New Borrowed and Blue, tällä kertaa vieraana Rude Rudsteen, ja aiheena meillä tässä kesäkuun 2020 alussa on pikkunen vilkaisu tuonne kuluneisiin 11 viikkoihin, jotka varmaan muusikolle olleet aika piinallisia monessakin mielessä, ja sitten tietysti vähän kurkataan, mitä tuleva kesä mahdollisesti tuo mukanaan, niin miten Rude sulla noin 11 viikkoa, niin mitä kaikkea mielessä varmaan mentiin vuoristorataa ylös alas, mutta mitä sait aikaa, mitä uusia ajatuksia heräsi ja mikä ehkä harmitti eniten? No joo, se tuli kaikille varmaan niin yllätyksenä, että sitten yhtäkkiä täysin loppu kaikki. Kaikki keikat, sekä roudaus että soittokeikat, kaikki oli yhtäkkiä niin kuin peruttu, niin onhan se aikamoinen muutos. Muutos koko tämmöiselle alalle. Ja no, mä oon yrittäjä, niin mulla on onneksi tavallaan, mulla on vaan jotenkin semmoinen taito, että mä reagoin tosi nopeasti. Ja jos joku homma hyytyy, niin mä rupean heti miettimään muita vaihtoehtoja. Ja kyllähän on suhteita käyttää, ja nykyään Facebook on yllättävä kätevä, tavoittaa paljon ihmisiä, ja kyllä sitä on kaikennäköistä löytynyt. Ruokakuljetuksia ja milloin mitäkin. Ja sitten mulla on tää helvetin16.com verkkokauppa. Nyt on ollut aikaa vähän paneutua siihen, että tää verkkokauppa-alahan olisi nimenomaan, että siinä pitäisi koko aika keksiä uutta ja uudistua, ja mä oon ollut hyvin laiska sen suhteen, että nyt on ehtinyt paneutua siihenkin. Onko tulosta tullut? No, on tullut sillä lailla, että mulla on koko ajan ollut liipasimella tämä yksinyrittäjän avustushakemus. Mutta en mä ole vielä sitä liipassut, kun aina on löytynyt jotain hommaa sitten kuitenkin. Joo. No nyt ollaan kesäkuuta menty, kolmatta päivää mennään, niin mitä on ehtinyt tapahtua ja mitä sun kesässä toivoisit tulevan tapahtumaan töiden saralla? No joo, oikeastaan tämän kesän harmittavin juttu on tämä Bolinfest, joka olisi ollut Sioux Cityssä, Jenkeissä, missä mä oon jo pari kertaa käynyt soittoreissulla. Sehän on tämä Tommy Bolin festarit, niitä on järjestetty niin kuin, Tommy Bolin kuoli 76, niin olikohan se 10 vuotta sen kuoleman jälkeen, taisi olla jo ensimmäiset. Niitä on niin kuin siitä asti järjestetty tähän päivään asti. Ja tämä on tämmöinen Jake Leppälän projekti. Bolin tribuuttibändi meillä on ollut täällä Suomessa. Ja hänellä on ollut aina haaveena, että sinne saisi oman bändin. Jameissa hän on käynyt siellä soittamassa rumpali. Ja nythän mä oon Johnny Bolinin, eli Tommy Bolinin veljen kanssa niin hyvin tutustuttu, että me oltaisiin tänä kesänä päästy niin kuin ihan paras slotti. Eli ennen pääesiintyjää soittamaan sinne. Rintasen Mikko piti lähteä mukaan. Tom O olisi ollut laulajana siellä, tämmöinen jenkkikaveri, joka asui Suomessa, lauloi Rock Roosterissa. Niin hän asuu nykyään siellä, niin se on aika kätevää. Meillä olisi ollut bändi kasassa. Ja vähän oli ehkä Heikkisen Jimi olisi lähtenyt kitaraan kanssa sinne, tämä Upi Heikkisen poika. Aivan superlahjakas nuori kitaristi. Niin. Nythän näyttää siltä, että se ei se toteudu. Ja joo, ei jenkeillä me yhtään paremmin kuin meilläkään. Meneekö edes siinä, missä meillä? Niin. Ja lennot, sitä jännetään, että saadaanko. Lennot oli varattu jo, että miten nämä peruutukset sitten menee. Saako rahat takaisin vai jotain vouhereita? Just. Onko tämä Sioux City, minkä mainitsit, niin onko se näiden Bolinin veljesten koti?
kaupunki? Joo, se on nimenomaan kotikaupunki, ja Tommy Bolin on, hän on aivan sankari siellä semmoisessa asemassa. Ja silloin ekan kerran, kun saatiin bändi kasaan ja mentiin soittaa, niin hän oli aivan ihmeessä, että me tullaan Suomesta asti sinne. Sehän ei ole mikään iso paikkakunta. Niin. Niin hän oli todella otettuja, että me ollaan tämmöisestä innostuttu. Ja John Ebolihan oli sitten Suomessakin, me oltiin Tavastialla keikalla ja Psoffin tapahtumassa ja Riihimäellä ja Kouvolassa 3 keikan viikonloppu. Ja Rautiaisen Ristolla yleensä hän asuu siellä Omahassa siinä lähellä, niin meillä on siellä, hänellä on iso omakotitalo siellä, niin meillä on hirveät viikon jamit siellä aina ennen näitä festareita. Ja joo, mutta nyt ei. Se toivottavasti toteutuu sitten. No ehkä sitten vuoden päästä. Jonain toisena hetkenä, niin. Kun noin hyvin on pohjustettu kaikkia. Niin. Ja tämäkin homma lähti jameista silloin aikana, että mentiin sinne ja Sonnien kanssa jammailtiin, niin sehän oli, että no kai te nyt tuutte sinne meidän festareillekin soittamaan. Se on pohjoisessa, se on vissi jonkun tasoinen kiekkokaupunkikin. Joo, se oli aika jännä. Siellä on 2 nuorta suomalaista, niin jääkiekkoilija pelasi Sioux City Musketeersissa. En nyt muista heidän nimiään, mutta ihan siis kovia tunnettuja pelaajia. Vaikka NHL:ssä jo pelaisivat. Kyllä, kyllä. Mm. Mitäs muuta? Onko mitään sellaista, minkä varaan voisi tässä kesällä nyt laskea, että jee, hieno homma pääsee soittimeen käsiksi vai joutuuko vaan menee nyt vielä toistaiseksi päivä kerrallaan ja katsoa, että toivoo, että. Joo, kyllä mä veikkaan, että ainakin kesän heinäkuun niin on vielä, ei välttämättä ole mitään. Niin, sä et sellaisessa pienimuotoisessa produktiossa ole, mitä voisi jossain terdellä mies ja kitara ja niin, basso niin, no se juttuja. Jotain semmoista varmaan täytyisi kehitellä. Oletko kenenkään kanssa tehnyt mitään sellaisia akustisia soitantoja? On jotain ollut. Joo, esimerkiksi tuon Järvisen Mikan kanssa on ollut mielenkiintoisia. Hän on myös sellainen jammailija, että biiseistä voidaan tehdä ihan uusi versio tällä lennosta. Niin hänen kanssaan on tosiaan pelkkä akkari ja basso. Ja se on ollut ihan mielenkiintoista, mutta vähemmän jossain bileissä. Joo. Silloin tällä. Joo, varmaan. Yhdellä toisella on tämä kesä aika lailla avoin vielä, että koitetaan vaan nauttia nyt tästä vapaudesta, mitä ollaan saatu. Että elokuussa taisi olla jotain bilekeikkoja jo pienemmissä prätkätallipileissä. Joo. Sovittuna, mutta mitään muuta varmaan. Ja niin on Dark Sarahilla on levyjulkkari. Joo. Keikka. Itse asiassa Stoner Kingsillakin piti olla Anteroxissa keikka, se on vielä auki. Mutta se Dark Sarah-keikka on siellä Anteroxissa ja se tulee ainakin sitten streamin keikka, jos ei muuta. Okei. Okay. Toivotaan, että jotain jo sitä ennen. No niin. Kiitoksia. Kiitos. Hyvää kesää. Kiitos.